12 tämän lajin viimeinen erä on sitten naisten kuuma erä. Rata 1, Pia Pudas, Pieska Nuimari. Rata 2, Selma Soininen, Kannuksen Plaani. Rata 3, Jenni Lampi, Svimi Jyväskylä. Rata 4, Anna Kotonen, Seppo Sestoo. Rata 5, Reetta Kanervo, Oulun Uinti. Rata 6, Silja Känsäkoski, Oulun Uinti. Rata 7, Reetta-Maija Perätalo, Oulun Lohet. Rata 8, Mia Lahtinen, Kokkolan Uimaseura. Ja tämän naisten sarjan nopein teloitettu aika tähän mennessä on Inna Pajuluoman 2.31.